Potilas. Risto, mä tuun nopeasti Risto pyytämään. Hän laittaa myös kuulokkeet korville. Tervetuloa hyvä yleisö seuraamaan Tampere Unitedin kotiottelua. Vastassa tänään on siis HJK, eli huonot jalkapallokengät. Kenkä on venäjäksi Popo, ja tuo äskeinen oli siis Popovitsi. No, uimahallin pesutiloissa Popovic kysyi Muuriselta, mikä on ydy. Miten niin, mikä on ydy, vastas Muurinen. No kun seinällä lukee näin, ennen altaaseen menoa pese ydy. Ennen avauskokoonpanoja kysyn, että mistä tietää, että HJK tekevä maali haisee, koska kaikki hesalaiset alkaa heti tunnuttamaan. Miksi HJK:ssa pestään pyykkiä ekaksi perjantaina, sitten sunnuntaina ja vielä seuraavana lauantaina? No koska pesutuvan ovessa lukee pesula. Ja sitten vielä HJK:n kokoonpano. HJK:n kokoonpano. Maalissa J. Edgar Imuri. Puolustuslinja. Vain pakki puuttuu. Keskikenttä on keskellä kenttää. Kärkipelaajat, ne on lainassa Nepalin kolmosdivarijoukkue Everestin palloiiroilta. Pippo Pauli ja Chimpangaua. Valmentaja Antti Murinho Muurinen. Miksi HJK-laiset pystyy käymään niin nopeasti vessassa ennen peliä? Niillä kaikilla on short shit. Kiitos.